äitille juttuja, kerrotko? Kerrohan mitä unta näit. Oho! Näit siellä taas niitä nyrkkeilyunia, näitkö? Juu, niin niitä kickboxing unia, missä nyrkkeillään ja potkittaan, niinhän. Niin, just noita tommosia unia. Äiti kyllä arvas, kun sinä aina heilut, että sinä oot nähnyt kickboxing unia. Ai ja, olit sinä taas niissä kickboxing kisoissa, olitko? Oliko teillä taas kilpailut? Ai oli. Voititko sinä ne kisat? Voitit sinä kisat? Etkö voittanut tänään? Etkö voittanut viime yönä? Eilenhän sinä voitit. Ai vähän huonosti meni niinkö? Joo, eipä sitä aina tarvitse voittaa. Niin ei se ole tärkeintä se voitto, ei ole voitto tärkeintä. Pääasia kun reilusti kilpaille. Niin justiinsa. Ai, olitteko työ jossain kisamatkalla ihan? Helsingissä niinkö? No siellä niitä on ollut nättiä tyttöjä. Kerkesit siellä katsella tyttöjä siellä? Ai kerkisit? Ai jaa. Oliko siellä paljon tyttöjä, oliko? Noin paljon. Noin paljon oli tyttöjä, niinkö? Mut äitihän on sanonut, että ei noin pienen pojan tarvitsisi vielä katella tyttöjä. Ai pitää katella. Mummohan sanoo, että sä et ymmärrä vielä tytöistä mitään. Mummohan sanoo, että sä et ymmärrä vielä tytöistä. Ai ymmärrät? Kukas sulle on opettanut? Kukas sulle on tyttöjuttuja opettanut? Isi niinkö? Äiti taittaa kyllä iskelle vähän sanoa, jos se sulle tommosia juttuja opettaa. Pehlivan ollut. Hele hele. Tuliko se meidän jutut kesken?